Anteeksi, mä en nyt niinku halua tilata enkä ostaa yhtään mitään. Et voitteko te... Anteeksi, kuka siellä on? Siis täällä Maria Mustonen. Aa, moi! Ja siis... Niinku mä... Mulla ei oo sun numeroa, niin mä luulin, että joku tyyli lehtimyyjä soittelee mulle. Sori, mä... Joo. Niinpä siis, siitä on tosi pitkä aika. Niin. Joo, siis... Ei mulla ole kyllä mitään suunnitelmia, että... Mä lähden vasta 3 viikon päästä tonne Helsinkiin, mut... Ei mulla kyllä ensi viikolla ole mitään. Joo, siis kyllä, koska... Niin, en ole nähnyt taikaakaan pitkää aikaa, niin olisi ihan kiva. No joo, jos sä vaikka lähetät mulle tekstarilla osoitteen, kun mulla on itse asiassa huomenna inssi, ja en ole ihan varma, että pääseekö mä sen läpi vai en, niin pitää katsoa, tuleeko mä sitten bussilla vai autolla. Joo. Joo, mä soitan vielä. Okei. Okay. No, moikka! Moi Taika! Moi! Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvä. Entä sulle? Hyvää mullekin. Onks Tanja ja Tuomo vielä täällä? Ei, kun ne lähti jo aamulla, että ehtii laivaan. Aa, okei. Okay. Mut sä näet ne sitten viikonloppuna, kun ne tulee takas. Joo. Moi! Moi! Sen nimi on Tepi. Moi! Ihan! Moi Tepi! Moi! Ai niin, mun kaveri Veera on täällä. Aa! Moi. Moi. Missä tänne muuten tuli idea pyytää just mua tänne? Silloin kun mä mietin, että kenet kaverit mä haluaisin tänne, niin äiti ehdotti, että mä kuttusin sut, että me piettäis niinku serkkuhetki. Mut ajattelin sit kuttua myös Veeran tänne. Niin joo. Mut kiva kyllä, kun kutuitte, kun ei ole nähty pitkään aikaa. No niinpä. Mä oon muistellut sua aina tämmöisenä 8-vuotiaana. Eikä. No oot se kyllä hieman muuttunut tosta. Mut niin kyllä säkin. Hei, saaks mä taluttaa? Joo. Hei, pysähtykää! Miks? Shh, kuunnelkaa! Auttakaa! Hei, se ääni kuuluu tuolta. Mennään! Hei, auttakaa! Hei, mitä sulla on tapahtunut? Huono olo. Mä syyttää ja oksettu. Pitäis varmaan soittaa se vanhemmille. Onko sulla kännykkää? No, muistatko sun vanhempien numeroa? Tai asuuks ne tässä lähellä? En muista, mä haluan sisällä. Entä jos mä vien sut mun luo? Onko se okei? Thank you.
Janotteen. Mä käyn hakemaan juomista. Kuin pitkä olit siellä pusikossa? Osaatko sanoa? En mä tiedä. Aika pitkä. Toi on myös särkylääkettä. Musta tuntuu, että sulla on nestehukka. Kut vain, juot, niin se helpottaa. Joo. Hei! Tytöt! Hei, onko sulla jo parempi olo? Joo, särkee vaan vähän päät. Kello on jo 9:30. Oho! Voinko jää vielä tän? Eikö sun vanhemmat on huolissaan? Ei ne. Mut eikö se olisi parempi, että sä menisit kuitenkin perheessä vai? En voi. Mikset? En vaan voi! No, kyllä sä voit jäädä yöksi. Katsotaan sit huomenna. Saanko ruokaa? Mulla on nälkä. Tuu vaan, minä katson sulle jotain iltapalaa. Eikö teistäkin ole vähän jännä, että se poika ei voi mennä muka kotiin? No on. Eihän se nyt tännekään voi ikuisuudeksi jäädä. Niin, musta tuntuu, että sen kotona tapahtuu jotain, mitä se haluaa vältellä. Niinpä. Me ei mitään saa se puhumaan, tulkaa. Huomenta. Huomenta. Hei muuten, mikä sun nimi on? Mä oon Taika. Ja mä oon Taikan serkku Maria. Ja mä oon Taikan kaveri Veera. Ja mun nimi on Niko. Okei. Kuulos Niko, miksi et sä haluu mennä kotiin? Kyllä haluaisin, en vaan voi. Mut mihin sä sit meet? Et voi oikein tännekään jäädä asumaan. En mä tiedä. Lyödäänkö sua? Ei. No mut mitä tää sit on? On nyt tavallaan orpo. Sulle ei oo siis perhettä? Niin. Mistä lähtien? Toissa illasta. Voi ei. Mut me voidaan soittaa sulle apua. Että voi. Häh? Miksi ei? Mut meidän on pakko, sä tarvit apua. Ette saa soittaa apua tai mä kuolen. Miksi luulet, että kuolisit? Hei, sä voit kyllä kertoa meille. Mua vainotaan. Mun pitää pysyä piirossa. Mitä? Vainotaan? Mun vanhemmat kuoli toissa iltana. Pystytkö kertoa, mitä sulle tapahtui? Olin ihan normaalisti kotona, kun yhtäkkiä ulkoa alkoi kuulua ääniä. Äiti tuli mun luo yläkertaan. Se vaan kattomoi ja oli silleen... Mitä tapahtuu? Äiti käskis mulla olla ihan hiljaa ja iskätti sua alakerrassa. Olin vaan hiljaa ja kuuntelin kolkutusta. Huomasin, että äitikin pelotti. Yhtäkkiä kuulin, että jotain näin salakerran ikkunan läpi. Äiti tuli äkkiä mun vierelle ja otti mun kädestä kiinni. Se sanoi, että rakastaa mua, tapahtui mitä tahansa. Siitä oli hetken ihan hiljasta. Kuulin, kun huoneen akkaluja alkoi kaatua. Ja jotain meni rikki. Sitten yhtäkkiä mun iskaus, älä! Ja kuului kolaus. Äiti alkoi itkeä hiljaa. En tiedä, mitä tapahtui ja miksi, mutta en uskaltanut päästä mitään ääntä. Sitten kuulin, kun joku tuli kovaa äänisesti rappusia ylös. Äiti pitäisi mut mukanaan sängyn taakse. Näin mustahupparisen naisen rallio pesäpallomailla. Sitten se käveli meitä kohti. Äiti meni mun eteen. Ja sitten yhtäkkiä se nainen syöksi meitä kohti. Äiti sytyi pelkotapeella. Yhtäkkiä se nainen löi mun äitiä. Sitten se kääntyi kattoo mua ja hymyili. Minä löydän sinut vielä!
vaan pakenin niin pitkälle kuin pystyn. Mulle tuli huono olo, eikä jaksanut enää liikkua. Toi on kauheeta. Mä oon pahoillani. Ota, mä saan. Tähän kaikkeen liittyy yksi meidän suvun sotku. Ja toi tyyppi etsii mua niin pitkä, että saa mut tapettua. Kuka se tyyppi siis on? Aleksandra Haukkala. Se haluaa kostaa mun perheelle isovanhempien takia. On viimeinen elossa oleva. Ja me pidetään se niin. En saisi puhua tästä kellekään, koska kukaan ei saa tietää mun olinpaikkaa. Vaikka Haukkala joutuisi vankilaan, se maksaisi jonkun tappaa mut. Saat olla täällä niin pitkään, kunnes mun vanhemmat tulee. Katsotaan sit, mitä tehdään. Taika, Maria. Hei, Taika. Mikä nyt on? Haluatko sä pissin? Eikö sun olekaan pissillä? Eikä on parempi, että mennään sisälle. Ei hitto. Apua, mitä mä nyt teen? Maria! Taika! Onks siellä joku? Apua! Huomenta. Jäikö Spervel nukkuu? Ei se ollut vielä tuolla. Aijaa, no ei sitä kyllä täällä on näkynyt. Aijaa, no missä se sitten on? Heitä Pia ulkona! Mitä? Sillä on flexi. Miten se on mukaan flexin kanssa ulkona? Entä jos Veera on mennyt käymään Tepinkaan lenkillä? No miksi olisi mennyt yksi? Niinpä. Ehkä Tepi on niinku karannut siltä tai jotain. Entä jos Veeralle on käynyt jotain, pitäisikö me mennä etsiä sitä? Niin jos odotellaan vielä vähän aikaa, että jos se tulee vielä. Mennään vaikka kohta lenkin, jos se ei ole tullut. Joo. Hei, muuten me mentäis nyt sinne lenkillä. Mä ehkä jään tänne tekemään ruokaa. Tulkaa vaikka joskus 3:30 takaisin. Mun kannattaa jäädä tänne ihan myös sen takia, jos Veerakin sattuisi tulee. Missä voin katsoa aikaa, kun mun kännykkä on huollossa? Ai niin, no lainatkaa vaikka mun kännykkää. Kokeilla vaikka näitä kenkiä. Niitä ei tässä ole sopivat. On nää sopivat. Hyvä. Haluatko taluttaa? En mä. Okei. Mitä? Toi on. Miksi sillä on pesäpallomailla? Mitä se tekee? Juokse! Mä nähtiin! Ai siis mikä? Haukkala. Oikeesti? Mitä me nyt tehdään? Voiko nyt oikeesti lukita kaikki ovet? Joo. Eikö se nähnyt, kun te tulitte tänne? Ei kai. Me lähdettiin tosi nopeasti, kun se rupesi jahtaa meitä. Mitä hittoa oikeesti? Tää alkaa olla vähän creepy. Niinpä.
Entäs Haukkala on tehnyt jotain Veeralle? Pitäisikö me nyt oikeesti tehdä jotain? Hei, missä mun kännykkä on? Se taisi tipahtaa, kun me lähdettiin pakoon sitä Haukkalaa. Oikeesti? Sori, me vaan säikäyttiin niin pahasti. No en mä kyllä lähde sitä tuonne etsimäänkö, jos se Haukkala liikkuu tuolla. Niinpä. Ei me oikeesti enää voi liikkua ulkona. No me ollaan nyt kuitenkin täällä sisällä turvassa, että ei meidän auta muuta kuin odottaa. Mistä tässä jutusta on edes kyse? Miksi Haukkala ees haluu tuhota sun suvun? Haukkalan perhe jotenkin katkeroitu mun isovanhemmin. Isovanhemmat menetti niiden omaisuuden tulipalossa ja niiden piti lopettaa niiden yritys. Siinä samassa Haukkalan perhe menetti niiden työpaikka. Ja ne siis katkeroitu sen takia? Niin, koska silloin oli vaikeensa töitä ja ne oli aika köyhiä. Ei tässä ole kyllä mitään järkeä. Mut ei se Haukkala sua saa, älä oo huolissas. Toivottavasti se ei oo saanut Veeraakaan. Ai että kuka mä oon? Tällä hetkellä mua kiinnostaa, että kuka sä oot? No, miksi et sä vastaa? Teet kissa kielen. Nyt vastaa! Veera. Vai että Veera? No, Veera, kerropas, että onko siellä teidän talossa näkynyt poikaa nimeltä Niko Mustajoki. Nyt sä vastaat, tai sä itket ja vastaat! Joo. Eli sä myönnät, että Niko Mustajoki on siinä samassa talossa? Joo. Hieno tyttö. Minäpä lähdenkin tästä nyt sitten vähän valmistautumaan. Tää pelaaminen oikeesti pieni ajatuksen muualla. Niinpä. Palataanko vielä Gimplee? Joo, mä käyn vielä kavessassa. Joo. Ihan kauheeta. Minnekään Marja jäi? Niin ja Tepi. Pitäisikö meidän lähteä etsiä niitä? Onko se hullu, se Haukkala voi tulla? No ei voi jättää Marjaa yksin. No mä lähden etsiä niitä. Ei meidän kannata hajaantua. No jos et se tuu, mä menen yksin.
Mä tuun ihan kohta takas. Taikalame! Älä jätä mua yksin. Ei mitään hätää, Tepi. Mennään vaan äkkiä hakemaan apua ja sitten tää kaikki on ohi. Onks tää ketään? Maria! Onks tää ketään? Joku! Hei, auttakaa! Veera! Veera, herää! Taika, mitä sä täällä teet? Siis mut vaan niinku kaapattiin ja oikeesti mä en tiedä mitä mä teen täällä. Entä mitä sä teet täällä? En mä tiedä, kun mä olin vaan käyttää Tepiä ulkona, niin yhtäkkiä joku tuli ja kolkkas mut. No onneksi sä oot sentään elossa, me oltiin oikeesti tosi huolissamme susta. Se oli joku nainen ja sit se kyseli Nikosta. Apua! Se on se Aleksandra Haukkala! Eikä! Meidän pakko päästä pois täältä! Auttakaa! Niko, Maria! Apua! Kuuleeko kukaan? Apua! Mikä hitoin huuto täältä nyt oikein kuuluu? Mä tiedän kuka sä oot! Päästä meidät pois! Ahaa, onks mulla faneja? Vai että sä tiedät kuka mä oon? Mitä sä haluut meistä? Itse asiassa en mä halua teistä yhtään mitään, mutta te ootte vaan nyt mun panttivankaina. Mä haluun Nikon. Sen mustajoen kamaran. Mitä Niko on muka sulle tehnyt? Perhejuttuja ei kuulu sulle, joten älä kysele turhia kysymyksiä. Minäpä lähdenkin tässä nyt itse metsästämään sitä penikkaa. Uskallatkin jättää meidät tänne! Nyt sinä blondi pidät sen turpas kiinni! Entä jos en? Nyt sä oot itse teippeli pidät ne suut kiinni. Thank you.
yhtään. Veera! Taika! Niko, ihana nähdä. Kiva nähdä teitäkin. On nopee. Vai että Mustajoen Nikokin tuli tänne. Mukava nähdä. Nää kuule on teidän viimeiset hetket, niin onks teillä mitään viimeisiä sanoja? Älä tee sitä. Nyt on kuule vähän liian myöhäistä lopettaa. Niko, tää on sulle ihan oikein, koska sun perheen takia mun perheellä on näin vitun paska. Veera ja Taika ei ole tehnyt mitään. No, ne on sekaannutunut tähän ihan tarpeeksi. Anteeksi tytöt, mutta te kuolette tänään. Päästä meidät pois! Voi kun en mä nyt kuule päästä. Mikä toi on? Hyvä yritys, mutta ei onnistunut. Päästä meidät oikeasti pois. Niko, mä oon odottanut tätä hetkeä niin pitkään, että mä en enää peräänny. Sä oot Mustajoen suun viimeinen edustaja, ja mä aion tuhota sut. Nyt! Sun suku pilas mun perheen elämän! Osto on suloinen! Kosto on suloinen.